että 3.28, joka on Münchenistä vuodelta 83. Näin naisten 800 metriä liikkeelle. Katseet tietysti Pamela Chelimoon, joka jahtaa edelleen myöskin kultaisen liigan jättipottia. Ja jos mitään ihmeitä tässä juoksussa ei tapahdu, niin kyllä Chelimoon pitäisi tämä homma klaarata. Niin, nyt on juoksussa jäniksi, jonka ennätys on 1.56.64. Eli kun koko kesä on puhuttu siitä, että kun tälle Pamela tytölle saadaan kunnon jänis, niin mitä tapahtuu? Nyt siinä on sellainen tyttö, jonka pitäisi pystyä se 1.23 juokseen. On mielenkiintoista, että noin 5,5 metrin kohdalla, että lähteekö Jelimo jo omaan vauhtiinsa. Jos hän siihen lähtee, niin silloin liikutaan lähellä sitä 1.54 jopa sen alitusta. Ja kovaa tullaan. Liukka vetää. Jelimo on siinä kakkosena. Ja sitten saadaan hetken kuluttua 400 metrin väliaika. Ja se kertoo sitä, että vauhti on kovaa. 55-66 on 400 metrin väliaika. Mitä toivottiin. Tässä mennään jopa kovempaa tässä vaiheessa ainakin, kun Kratohilova on maailmantyysjuoksussa. Silloin aikoinaan silloin mentiin 56-1400 metriä. Ja nyt sitten katsotaan, mikä on vauhti loppuun asti. Chelimollahan on ollut aina ongelmana. Hän on joutunut juoksemaan yksin tuosta tästä lähtien suurin piirtein niin kuin hän nytkin. Lähtee siinä, missä piti lähteä. Eli 500 ja näin nyt metriä. Sitten 600 metriin tulee väliaika. Ei riitä. 1.25.12. Se on hiukan hiljempaa, mitä on tilattu. Siis 1.23 oli tavoite, mutta 1.55 tässä on kyllä hyvät sarkut vielä, kun Pamela Chelimo tulee jälleen kädet levyynä. Tämän kauden sensaatio. Olympiavoittaja. Kenialainen 18-vuotias tulee kaukana edellä muita ja vetää loppuun asti. Kova. Ei mitään hyytymistä. Ja hyvin taistelee myöskin siellä taustalla myöskin Maria Motola ja tulee kovaa. Chelimo tulee loppuun aivan hurjasti. 1.50.